Sunnuntai tulilla. Kauraraksujen maisteluaika. Eli kävin tuossa vähän kalassa välillä ja sainkin kalaa. Mutta kävin vähän liottamassa lippaa tässä. Ihan hyvä täplikäs punalihainen. Nämä on nyt sillä aikaa jäähtynyt tässä nämä sunnuntai tuli raksut, niin maistellaanpa nyt, että onko ne siitä kovettunut. Siinähän se on. Se oli silloin lämpimänä yhden ja oli todella hyvän makun. Kyllä ne vähän ehkä kuivakkia on, mutta maku on ihan kuin kampanisuussa. Ei tullut raksastavia, niin kuin oli tarkoitus. Tai ihan ok suupaloja kiireestä tehtynä, niin voitte siitä ottaa oppia.